Ahveniston rakennuspalvelu tekee Knaufin valtuuttamana kipsivalulattioita ja toimii myös yhteistyössä Varmian kanssa. Saneeraus Fast -asennuslevy asennetaan puhdistetulle ja kantavalle alustalle, johon on edellisenä päivänä levitetty Knauf FE Primer -tartunta-aine. Levyssä on valmis liima-aine, jonka avulla se kiinnittyy tukevasti lattiaan. Levy asennetaan puskusaumatekniikalla. Saneeraus Fast -asennuslevy on valmiiksi asennettuna tasainen ja tukeva alusta Varmian lattialämmitysputkille. Patentoitu RST-jakotukki kiinnitetään seinään tai väliaikaiseen jakotukkitelineeseen mahdollisimman keskeiselle paikalle suhteessa putkitettavaan tilaan. CE-merkityn lattialämmitysputken asentaminen aloitetaan kiinnittämällä putki jakotukin menopuolen lohkoon. Valtuutettu Varmia-asentaja asentaa lattialämmitysputket suunnittelijan suunnitelman mukaisesti spiraaliasennuksena. Piirin paluuputki kiinnitetään jakotukin paluupuolen lohkoon CE-merkityin liittimin. Näin piiri muodostaa lattiassa saumattoman lenkin. Putki asettuu tukevasti paikoilleen ilman erillisiä kiinnikkeitä Saneeraus Fast -asennuslevyn nystyjen väliin. Putkisto asennetaan loppuun, piiri kerrallaan, lattialämmityssuunnitelman mukaisesti. Valmis putkitus koeponnistetaan 3 baarin ilmanpaineella. Paine jätetään putkistoon, kunnes se täytetään vedellä. Valtuutettujen Varmia-ammattilaisten suunnittelemalle, asentamalle ja koeponnistamalle Varmia lattialämmitysjärjestelmälle myönnetään 10 vuoden täystoimivuustakuu asennuspäivästä alkaen. Ennen kipsivalupumppauksen aloitusta asennetaan korkomerkit. Näin saadaan aikaan varmistus siitä, että lattiapinnasta saadaan tasainen ja pinta vaadittuun tasoon. Knauf-pumpattavat lattiatuotteet ovat itsestään tasoittuvia. Kuiva-aine syötetään laastipumppuun, joka sekoittaa kuiva-aineen veteen ja pumppaa sen letkuja pitkin haluttuun paikkaan. Saneeraus Fast -lattialämmitysjärjestelmä toteutetaan aina liitosrakenteena suoraan olemassa olevan betonin tai ontelolaatan päälle. Hyvän lämmönjohtavuuskykynsä ansiosta kipsipohjaiset tuotteet soveltuvat erittäin hyvin lattialämmitykseen. Pumppauksen edetessä on hyvä aika ajoin tehdä leviämäkoe, jotta voidaan varmistua vesimäärän oikeellisuudesta ja siitä, että lopputuloksesta tulee paras mahdollinen. Valettu pinta on kävelykelpoinen jopa jo 5 tunnin kuluttua pumppauksesta ja kuormitettavissa 2 vuorokauden kuluttua. Rakennustyö etenee ilman pitkiä seisokkeja ja seuraavia työvaiheita voidaan jo tehdä nopeasti pumppauksen jälkeen. Valmis valupinta ei kutistu eikä halkeile ja pinnoite on vapaasti valittavissa. Lattiapinta viimeistellään joko harjalla tai hevostelemalla. Yhdessä Varmia lattialämmityksen kanssa Knauf-lattiatasoitteella saadaan aikaan kokonaispaksuudeltaan ainoastaan 20 mm paksuinen korkealuokkainen lattialämmitysrakenne. Ota yhteyttä
Niin suunnitellaan yhdessä.